Moikka moi! Minä olen Loru Lotta ja se on muuten ihan totta. Usein mä tykkään loruilla, mutta tänään taas satuhetkessä satuillaan. Tänään meillä onkin vuorossa Beatrix Potterin Petteri Kaniini. Ootko valmiina? No, nyt alkaa. Olipa kerran neljä pientä kaniinia, joiden nimet olivat Kuhnastelija, Nykerönenä, Töpöhäntä ja Petteri. Ne asuivat äitinsä kanssa kolossaan hiekkakumpareessa suuren suuren männyn juurten alla. Tänään lapsukaiset, sanoi rouva kaniini eräänä aamuna, saatte leikkiä niityllä tai metsäpolulla, mutta herra Vänskän puutarhasta on pysyttävä poissa. Muistattehan, että siellä isällenne kävi huonosti ja rouva Vänskä teki hänestä kaniini piirakkaa. No niin, nyt saatte lähteä, mutta muistakaa olla kiltisti, minun on loikittava ostoksille. Ja niin rouva kanini otti korinsa ja sateenvarjonsa ja lähti metsän halki loikkimaan leipuriin ostamaan ruskean leivän ja viisi rusina pullaa. Kuhnastelija, nykerönenä ja töpöhäntä, jotka olivat kilttejä pikkupupuja, puikkivat metsäpolulle poimaan karhuvatukoita. Mutta pahankurinen Petteri viiletti suorinta tietä herra väskän puutarhan portille ja pujahti liukkaasti sen alitse. Ensin se herkutteli salaatilla ja pavuilla ja sitten vielä retiiseillä. Ja kun se pieni vatsa alkoi olla jo aivan repeämispisteessä, niin se lähti etsimään persiljaa mahavaivojensa lievitykseksi. Mutta juuri kun se saapui kurkkupenkin päähän, niin kuka pausuikaan hänen tielleen? Itse herra Vänskä! Herra Vänskä oli polvillaan maassa istuttamassa kaalintaimia. Hän hyppäsi äkkiä jaloilleen ja lähti ajamaan Petteriä takaa huutaen, että ottakaa varas kiinni. Petteri pelästyi aivan kauheasti. Se alkoi säntäillä sinne tänne etsien sitä porttia, jonka pelästyksissään oli kerrassaan kokonaan kadottanut näkyvistään. Tässä hälinässä se pudotti toisen kenkänsä kaalimaahan ja toisen peruna penkkiin. Avojaloin se nyt mennä vilisti neljällä jalalla niin vikkelästi, että ihan varmasti olisikin päässyt karkuun, ellei se pahaksi onnekseen. Olisi juossut päätä pahkaa verkkoaitaan ja tarttunut takkinsa napeista sen silmukoihin kiinni. Takki oli sininen ja siinä oli kuparinapit. Se oli aivan uusi. Petteri uskoi jo viimeisen hetken koittaneen ja vuodatti katkeria kyyneleitä. Mutta samassa. Siihen lensi kaksi ystävällistä varpusta, jotka olivat kuulleet Petterin nyyhkytykset, ja nyt hätääntyneinä piipittäin kehottivat sitä irrottautumaan nopeasti verkosta. Eikä suotta, sillä herra Vänskä näkyi jo lähestyvän kädessään jauhoseula, jolla hän aikoi vangita Petterin. Mutta viime hetkessä Petteri kiemurteli vapaaksi takistaan. Petteri hyppäsi pystyyn ja syöksyi puutarha vajaan ja hyppäsi kastelukannuun piiloon. Se olisikin ollut verraton piilopaikka, ellei siellä olisi ollut niin paljon vettä. Herra Vänskä uskoi vuoren varmasti Petterin piiloutuneen työkalu vajaan. Ehkäpä se piileskeli tyhjän kukkaruukun alla. Hän alkoi käännellä varovasti ja kurkisteli valppaana jokaisen alle. Samassa. Petteriltä pääsi pieni aivastus. Hatsii! Herra Vänskä oli räpäyksessä sen kimpussa. Vänskä koitti pistää jalkansa Petterin päälle, mutta tämä hyppäsi pitkällä loikalla ikkunasta ulos, kaataen samalla kolme kaunista tainta mennessään. Herra Vänskälle ikkuna oli aivan liian pieni, ja sitä paitsi hän oli kyllästynyt jo ajamaan Petteriä takaa. Niinpä hän luopui ajojahdista ja palasi töihinsä. Henkeään haukkoen Petteri istahti levähtämään. Se vapisi vieläkin pelosta, eikä sillä ollut aavistustakaan siitä, että mihin päin pitäisi lähteä. Sitä paitsi se oli kastunut kannussa aivan likomäräksi. Hetken kuluttua se alkoi etsiä pakotietä varovasti hypellen ja pälyillen pelokkaasti ympärilleen. Samassa se huomasi puutarhan muurissa oven. Mutta se ovi oli lukossa, eikä Petterin kaltaisella kanilla ollut yrittämistäkään sen alitse. Hyvä, jos sieltä edes hiiri olisi mahtunut. Ja siinä samassa vanha harmaa hiiri juoksenteli edestakaisin ovelle johtavia kivirappusia kantain papuja ja herneitä perheelleen. Petteri kysyi siltä tietä portille, mutta juuri sillä hetkellä hiirellä oli suussaan niin suuri herne, ettei se millään voinut vastata. Se vaan pudisti päätä ja juoksi pois. Petteriltä pääsi itku. Sitten Petteri yritti löytää oikean tien lähtemällä suoraan puutarhan halki, mutta siellä se sekoisi vaan enemmän ja enemmän. Lammikossa uiskenteli kultakala ja lammen rannalla istui valkoinen kissa sitä vaanimassa. Kissa istui hyvin, hyvin hiljaa. Vain silloin tällöin sen hännänpää heilahti aavistuksen verran, aivan kuin itsestään. Petteri piti parhaimpana juosta tiehensä ryhtymättä puheisiin kissan kanssa. Se oli kyllä kuullut kissoista serkultaan penna pupulta. Petteri hyppeli jo takaisin työkaluvajaa kohti, kun se yksi kaksi kuuli aivan vierestään raaputusta. Petteri pujahti kiireen vilkkaa pensaikkoon, mutta kun mitään ei tapahtunut, niin se ryömi esiin, kiipesi kottikärryille ja kurkisti sieltä nähdäkseen, että mitä oikein oli tekeillä. Herra Vänskä oli haraamassa sipuleita. Hän kyykätti penkin laidassa selin Petteriin ja hänen toisella puolellaan oli portti. Petteri laskeutui hyvin hiljaa kottikärryiltä ja lähti juoksemaan niin paljon kuin käpälistään pääsi suoraa polkua, joka mustaviini Marja pensaat peittivät näkyvistä. Polun mutkassa herra Vänskä sai Petterin näkyviinsä, mutta siitä Petteri ei enää välittänyt. Se pujahti portin alitse ja viimeinkin se oli turvassa metsän siimeksessä kaukana puutarhan kauhuista. Herra Vänskä ripusti Petterin pienen takin ja kengät linnun pelätiksi mustarastaille. Mutta Petteri juosta vilisti yhä syvemmälle metsään eikä se uskaltanut pysähtyä ennen kuin kotona suuren männyn alla. Se oli niin väsynyt, että lysähti suoraa päätä kaniininkolon ihanan pehmoiselle hiekkalattialle ja sulki silmänsä. Rouva kaniini oli paraikaa keittämässä illallista. Ihmeissään se kysyi, että mihin Petteri oli hukannut vaatteensa. Tämähän oli jo toinen pari kenkiäkin kahdessa viikossa. Sinä iltana Petterin olossa ei ollut kehumista. Rouva kaniini pani sen vuoteeseen ja valmisti tälle lääkkeeksi kamomilla teetä. Ja arvaa vaan tykkäsikö se kamomilla teestä. No ei tykännyt. Mutta kuhnastelija, nykerönenä ja töpöhäntä saivat illalliseksi leipää, maitoa ja karhun vatukoita. Sen se. Aikamoinen seikkailu tuolla Petteri kaniinilla. Eikö vaan? Ei olisi kannattanut mennä sinne, mihin sanottiin, että ei saa mennä. Hmm. Hei, valtavan suuret kiitokset taas noista hienoista kuvista, mitä olette lähettäneet tänne meille. Ihan valtavan suuri, suuren suuren hienoja jokainen. Kiitos. Ja taas niitä kuvia saa lähettää tähän alla olevaan osoitteeseen. Tämä oli niin kiva satu, eikö ollut, että tähän voitaisiin kuulla vähän jatkoa. Seuraavaksi kuullaan Beatrix Potterin Penna Pupusta kertova satu. Eli se oli se serkku, joka kertoi Petteri Kaninille niistä kissoistakin jotain. Katsotaan, minkälaiseen seikkailun Petteri ja Penna yhdessä sitten joutuvat ensi viikolla. <laughs> Moikka moi!